Hei, pitkästä aikaa. Siitä on kyllä vierähtänyt tovi, kun viimeksi olen tänne Jupiterin Juurakon kanavalle julkaissut videota, mutta tänään tuli semmoinen tunne, että nyt täytyy julkaista video ja nostaa yksi kortti teille tähän hetkeen. Eli tämä korttitulkinto on ajaton. Tämä on tarkoitettu juuri siihen hetkeen, kun päädyt tälle kanavalle ja päädyt katsomaan tämän videon. Päätin käyttää tällaisia Eevi Vuoriston kortteja. Näiden nimi on Ymmärrä itseäsi. Terapeuttiset itsetuntemuskortit. Eli tästä pakasta ajattelin teille nyt nostaa yhden kortin. Tosiaan näissä korteissa on sellaisia mukavia tehtäviä ja semmoisia ajatuksia, millä voit niinku itse pohtia omaa elämääsi ja omaa sen hetkistä tilannettasi. Nostan nyt vasemmalla kädellä tästä intuitiivisesti juuri tähän hetkeen sopivan kortin. Otetaan vaikka tuolta, se tuntuu kutsuvan. Ja tuli tämmönen kuin numero 25, kasvu. Sitoutumista itselle tärkeisiin asioihin. Ja katsotaanpa, mitä täällä kortin takana sitten lukee. Kasvun energia on hituisen jännittävää. Se kutsuu meitä oppimaan ja laajenemaan, vailla lupauksia tulevasta. Kasvu usein pelottaa, sillä se kutsuu kohtaamaan epätietoisuutta ja harjoittelemaan. Kasvu voi tapahtua monilla tavoin. Se voi olla sitä, että harjoittelee ilmaisemaan itseään avoimesti. Se voi olla sitä, että harjoittelee kuuntelemaan syvemmin. Tai se voi olla vaikka kitaran soiton opettelua. Kasvu voi olla myös opittujen käyttäytymismallien muuttamista tai jostain hellittämistä. Saatamme sabotoida tiedostamattamme kasvua sillä, että vaadimme itseltämme epärealistisia asioita. Kasvu ei tee kenestäkään parempaa, mutta itsessä on usein parempi olla, kun uskaltaa ottaa pieniä askelia kohti itselle merkityksellisiä asioita. Minulle olisi kasvua hellittää siitä, ja minulle olisi kasvua harjoitella. Eli mieti asioita, että missä olisi sinulla sellainen kasvun paikka, jos luopuisit tai vähän hellittäisit jostakin. Jollekin se voi olla vaikka siitä, että se on kasvun paikka, että lopettaa semmoisen tyhjänpäiväisen stressaamisen tai asioiden etukäteen murehtimisen tai osaa vaikka joskus heittäytyä, että jättää kotitöitä syrjään ja osaa heittäytyä vaikka sinne sohvalle vähän levähtämään. Tai sitten tämä toinen kysymys, että minulle olisi kasvua harjoitella. Onko sinulla kenties jotain sellaisia unelmia, että oletko joskus vaikka unelmoinut haitarin soitosta tai jonkun kielen oppimisesta tai puukäsitöistä? Mikä sulla voisi olla semmoinen asia, mistä olet unelmoinut, että mitä haluaisit oppia? Ja tästä kortista tulee jotenkin muutenkin semmoinen, nythän tällä hetkellä eletään tammikuuta ja on niin kuin uusi vuosi ja uudet kujeet. Monesti tässä, samoin kuin syksyllä ja tässä just vuoden vaihteessa, niin monesti annetaan itselle semmoisia uuden vuoden lupauksia, että mihinkä asiaan haluaisi panostaa ja mitä haluaisi niin kuin kehittää. Ja monesti ne onkin esimerkiksi, että haluaa vaikka sitoutuu vaikka uusiin aamurutiineihin tai haluaa sitoutua johonkin harrastukseen. Että monesti silloin on jotenkin, kun se vuosi vaihtuu, niin vaihtuu myös usein kalenteri ja tunteet aloitetaan niin kuin puhtaalta pöydältä. Niin se on monesti hyvä semmoinen aika pysähtyä, että missä asioissa haluaisit kasvaa ja kehittyä. Monesti ne saattaa olla hyvin pieniäkin asioita, ja ne ei minusta tarvitse ollakaan mitenkään suuria. Ei ne tarvitse aina olla jonkun uuden harrastuksen tai jonkun uuden asian, semmoisen isomman asian oppimista. Ne voi olla hyvinkin pieniä. Voi olla
kasvun paikka vaikka oppia sanomaan ei ja pitää niin kuin omia puoliansa ja vaikka niin kuin sitoutua siihen, että oppii tuntemaan omat rajat ja rajallisuuden ja uskaltaa sanoa vaikka niitä omia rajoja rohkeasti ääneen ja pitää niin kuin itsestänsä huolen ja itsestänsä puolen. Mutta toivottavasti tästä kortista oli sinulle myös jotain hyötyä ja se herätteli sinussa myös jotakin semmoisia kysymyksiä. Ja ehkä laittoi miettimään, että mikä sinulle tällä hetkellä olisi sellainen tärkeä asia, mihinkä haluaisit sitoutua ja missä asiassa haluaisit ehkä kehittyä hitusen verran paremmaksi tai haluaisit niin kuin jotenkin sitoutua siihen asiaan. Kiitos, että katsoit tämän videon ja oikein ihanaa uutta vuotta ja tätä tällä hetkellä menevää viikkoa. Kiitos, että katsoit videon. Heippa!